Jaa. Sattutteko? Sattutteko kenties tommon noin? Me vittu. Tullaan tässä olevan... ei vittu, on pakko päästä noista eroon. Määrystäviä vihollisia. Jaa, sitten tänne. Ai vittu. No tähän saatana paljon, jos kun näin kuole melkein milleen, sitten nää vaan niinku... Vittu! Meillä tulee vaan enemmän ja enemmän ja enemmän. Mitä enemmän noita hakkaa. Jos mennäis vaikka tästä paikasta pois. Vittu, mä kuolen täällä. Miten vittu se niinku tolle ilmassa mut otat? Otat, perkele. Vittu ihan sama. Minä ja ketkät välittää teistä, minä otan tämän ihan teistä välittämättä. Tos mä kuolen seuraavassa hyökkäys iskusta. Noin. Mennä katsomatta. Ai niin joo. Vittu, täällä on varmaan joku yksi saatanan reitti, vaikka minne voi mennä. Pitäis vissiin löytää. Mä en nyt mene minnekään. Perkele. Noin. Ette päästä tänne. Hei, nyt mennään tänne. No. Missä vitussa se ovi on? Vittu! Perkele! Vittu, kun toi vetää ihan saatanasti damakeekin. Ei vittu. Tota peli on perstä. Ja taas vittu osuitte. Ai vittu! Mikä nyt vittu siitä? Miks tää peli on vittu kehittänyt tämmösiä saatanan... näin vitun paskamaisia vihollisia? Just niin. Vittu! Näin kuole millään. Vittu, noiden hyökkäyksiä on melkein mahdoton väistää ja niitä se menee tähän pituusti. Vittu! Noin, se oli siinä. Ihan pituun sama. Vittu niin, että... Minä jatkan tästä vitun kentästä joskus vittu toisten. Ensi kerta.